Ja sitten kun on saatu pohjavoide tuohon sukseen, niin sitten voidaan aloittaa varsinainen kelivoitelu. Me nyt tällä kertaa käytetään sinistä purkkia ja lähdetään tekemään sitä pitovoitelua. Ja siinä olennaista on se, että tämä suksen, kun on tämmöinen kaareva, niin meidän pitäisi tänne keskelle vähän enemmän pitovoidetta. Ja siinä on kaksi vaihtoehtoa, että joko lisätään ensin lyhyjä ja pikkuhiljaa pidentää sitä voidetta tai levitettyä kerrosta, tai sitten toinen vaihtoehto on tietysti, että laitetaan ensin täyspitkiä ja sitten pikkuhiljaa lyhennetään kohti sitä viimeistä kerrosta. Ja mä tykkään itse tehdä sillä, että mä lähden näistä lyhyistä kerroksista ja lähdetään lisäämään sitä tänne oletetusti suksen korkeimpaan kohtaan tämmönen, mitä nyt sanoisin, 1/3 ensimmäisenä, ja sitten otetaan toi korkki ja tasoitetaan se siihen, ja sille, että se tolleen hyvin muuttuu toi väri tummaksi, niin silloin se on, riippuu toki vähän voiteesta, että miten se siihen leviää. Ja sitten seuraava kerros sitten vähän pitempänä, mä sanoisin, että puolet tuosta voidepesäalueesta. Takia se riippuu aina myös vähän sitä suksesta, että jos on semmoinen suksi, mikä ei tahdo pitää, niin näitä voi sitten näitä kerroksia laittaa enemmän, ja sitten jos on löysähkö suksi, niin sitten riittää vähän vähempi. Ja nyt mä laitan kolmas, on jo sitten lähes täysmittainen, ja taas korkilla sileeksi. Ja sitten jos tosiaan ulkona tätä tekee, niin hankausta voi tarvita huomattavasti enemmän, mutta lämpimässä tilassa tämä pitovoide leviää kyllä tosi nätisti. Ja sitten nyt mulla on toi 4. kerros on sitten täyspitkä, ja se kiinni siihen, ja mä nyt menen tämän kanssa tonne 6 kerrokseen asti, niin mä luulen, että se sitten alkaa jo kyllä riittämään. Niin jees. Ja sitten meillä on riittävä määrä pitovoidetta, niin sitten me otetaan noin rajausteipit irti, ja sitten nämä päät vielä siistiä tällä korkilla työntää vähän, ettei siihen jää semmoista kynnystä. Sitten pitää muistaa antaa tuon pitovoiteen jäähtyä, eli jos on sisätiloissa voidellut, että se suksi on varmasti kylmä, että se ei lähde liikenteeseen heti toi pito. Ja tietysti voi vielä se monesti auttaa sen pidon kanssa, kun laittaa sitä kylmänä vielä yhden kerroksen tuolla ulkona, mutta periaatteessa tästä odottaa vaan, että suksi jäähtyy ja sitten hiihtohommiin.